Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun likkasit videon auki. Tällä kertaa mulla on ajatus hiukan näyttää teille ja kertoa teille Saimaan kanavasta. Ja Saimaan kanava, suomenpuoleinen pää, on itse asiassa juuri tuossa mun selän takana, eli teidän silmien edessä. Tonne suuntaan lähtee 43 kilometriä pitkä Saimaan kanava. Ja vastaavasti tuonne sitten alkaa Suomen suurin järvi Saimaa. Mut laitetaan tuossa kopteri ilmaa hetken kuluttua ja samalla kun katselette ilmakuvaa, niin mä kerron tästä kanavasta ja vähän sen historiasta ja tämän päivän tilanteesta. Mut ennen sitä vielä, että jos et oo pistänyt kanavaa tilaten vielä, niin teepä se nyt ja likkaa sitä tilausnappia ja likkaile myös sitä peukunkuvaa, jos tykkäät videoista, ja mielelläni luen myös kommentteja ja niihin vastailen. Ja tässä on tietysti mulla pikkusen oma koira ojassa niin sanotusti, että toi YouTube aina tykkää suositella näitä videoita muille sitä enemmän, mitä useampi niistä on tykännyt ja niihin kommentoinut ja mitä useampi on niitä katsonut ja kanavan tilannut. Meepäs nyt pistään tilaus päälle, jos et ole tosiaan sitä vielä tehnyt. Mut nyt olkaa hyvät tätä alkupistettä, Saimaan kanavan alkupistettä vähän yläilmoista käsin. Tässä samalla kun te katselette ilmakuvaa, niin mä vähän kerron teille lisää Saimaan kanavasta ja vähän muustakin siihen liittyvästä. Eli toi Saimaan kanavahan on alun perin avattu ensimmäisen kerran 1856. Silloin se oli semmoinen vanha, kapeampi kanava. Tai ei se tietysti avausvuotena ollut vanha, silloin se oli ihan brand new, mutta se oli semmoinen vanhempi kanava ja kapeampi kanava ja tosi pienille veneille tarkoitettu. Sitten myöhemminhän se on rakennettu huomattavasti isompi ja nykymuodossa olevaksi se kanava, tai siis tämä kanava, mitä juuri katselet. Mutta toi Saimaan kanavahan yhdistää Saimaan vesistön Lappeenrannasta aina Suomenlahteen ja se kulkee Viipurin kautta. Suurin osa tuosta kanavasta on Suomen alueella ja se kaikki mikä on Suomen alueella on Lappeenrannan alueella. Että Lappeenrannan kaupungin alueella kanavaa on 23,3 kilometriä. Muistaakseni kyllä se oli 23,3 ja Venäjän puolella sitten, sitä en nyt muista ihan tarkkaan, mutta pikkusen vajaa 20 kilometriä. Eli yhteensä toi kanava on noin 43 kilometriä pitkä. Ja tässä on semmoinen erikoisuus, että toi venäjänpuoleinen osuus on sillä, että Suomen valtio on vuokrannut sen Venäjältä 50 vuoden vuokrasopimuksella. Ja tämä on viimeksi uusittu tämä sopimus 2012. Ja siinä on erikoista se, että se on ainoa maailmassa tällä hetkellä voimassa oleva tämmöinen kahden maan välinen vuokrasopimus. Niitä on ennen ollut 3 muuta. Luin niitä tuossa hiljattain, mutta en muista kuin 2. Toinen on Panaman kanava ja toinen oli Hong Kong. Ja sitten oli joku 3, mitä en nyt muista. Mutta niissä ei ole enää vuokrasopimukset voimassa. Eli nyt tämä vuokra-alue, minkä Suomen valtio on vuokrannut Venäjältä, tosissaan 50 vuoden vuokrasopimuksella, on maailman ainoa tämmöinen voimassa oleva kahden maan välinen alueen vuokrasopimus. Tuossa Saimaan kanavassa on kaiken kaikkiaan 8 sulkua. Joo, 8 sulkua niitä oli ja niistä korkein on 12,4 metriä. Se on aika iso pudotus jo yhdelle sululle ja matalin oli jotakin 5 metrin luokkaa.
Käykää lukemassa netistä tarkat tiedot, jos haluatte lukea. Ja kanavan leveys on reilu 50 metriä. Toki se vaihtelee, että se on joillakin kohtia enemmän, mutta se on aika leveä. Ei toki sulut ole niin leveitä. Ja syvyyttä sillä oli joku 6-7 metriä tuolla kanavalla, mitä juuri katselet. Ja se oli 2007, mikä on ollut kanavan liikenteen kannalta kaikkein vilkkain vuosi. Puhuttiin miljoonissa tonneissa kuitenkin silloin siitä tavaramäärästä, mikä siinä kulki. Ja tietysti kun otetaan huomioon, että Saimaa ja Lappeenranta on toisessa päässä, niin on ihan ymmärrettävä, että tuossa tavarasta iso osa on ollut metsäteollisuuden ja kaivosteollisuuden tuotetta. Mutta joo, sitten vähän muuta. Eli Lappeenrannan satamastahan lähtee kanavaristeilyjä. Kesäisin toki, ei nyt tällä talvella. Ja nyt en tietysti uskalla mennä sanoa varmaksi, onko tänä vuonna, eli vuonna 2024, mutta ainakin 2023 siitä lähti vielä semmoinen kaksisuuntainen kanavaristely, mikä menee vaan ton ensimmäisen sulun, Mälkiän sulun. Eli se mennään molempiin suuntiin ja se on muistaakseni just tää korkein 12,4 metrinen sulku. Mutta se on todella hieno risteily, itse olen siinä muutama kerran käynyt, kannattaa käydä. Et jos ei ole kanavaa koskaan veneellä mennyt, niin siihen vaan hyppää kyytiin Lappeenrannan satamasta ja lähtee. Et se oli muistaakseni Karelia Lines, kun sitä edelleenkin sitä risteilyä järjestää, ja tämä ei ollut maksettu mainos. Tämä on tämmönen mun muistikuva. Mutta joo, valitettavasti tämä kanavahan on tällä hetkellä muuten käytännössä tarpeeton, koska ton naapurin eli Venäjän idioottimaisen toiminnan takia, mitä ne tuolla Ukrainassa touhuavat, niin ymmärrettävää on, että kanavaa pitkin ei kuljeta ja on nämä kauppasaarrot ja muut rajojen sulkemiset sun muut, niin on ymmärrettävää, että kanava on pois käytöstä ja henkilökohtainen mielipide, mennään nyt sen verran politiikkaan, niin on ihan pirun hyvä, että toi Suomen ja Venäjän välinen raja on nyt kiinni ja toivottavasti pysyy ainakin niin kauan, kuin naapuri tuolla Ukrainassa aiheuttaa hirveitä sotarikoksia, mitä se nyt tällä hetkellä siellä touhuu. Mut joo, ei varmaan tän enempää höpinää, mutta sanotaan vielä itse asiassa se, että mä on tuosta Saimaan kanavasta, tai tästä Saimaan kanavasta, tehnyt aikaisemminkin videon. Se on Saimaan kanava ja sulut Mälkiä, Mustola, Soskua. Mä voin laittaa vaikka tuohon kiinnitettyyn kommenttiin linkin sinne, tai siihen videoon, niin käy ihmeessä katsomassa sekin video, kun oot tän kattonut loppuun. Ja jos et tosta alun kehotuksesta huolimatta on vielä likannut sitä tilausnappia, niin tilaappa se kanava vaikka nyt. Ja me nähdään seuraavan videon parissa, niin se on moro!